Nyt on otti. Ei, siinä oli hauki. Ei vitsi. Ei, se ei pysynyt kiinni. Ei oo iso. Mutta kala kuitenkin. Siinä on. Voitteko kuvitella omatekoinen haukiviehe? Tää tuli tehty yön yli reissulla. Olin veljien kanssa yötä semmosella metsälammella, missä oli paljon haukia. Ja me tehtiin kaikki kaarnasta vieheet ja sitten me seuraavan päivänä, kun maalit oli kuivunut, niin oli tarkoitus sitten saada hauki ylös sillä vieheellä. Ja kaikki meistä onnistui siinä tavoitteessa. Tästä nyt on jo aikaa varmaan, tähän sitten olisi 6-7 vuotta. Mä ajattelin, että mä voisin vähän päivittää tätä viehettä. Katsotaan mitä mä keksin. Mennään sinne samalle järvelle kalaa sitten uudestaan, kun mä oon tuunannut tätä vähäsen ja käydään katsoa saadaanko vieläkin kaloja viehellä. Mulla on tässä tällaisia lippalehtiä. Willow Leaf on toi malli. Päivitetään tämä pieni onko tää kuparista tehty vai mistä, niin päivitetään tää tämmöiseen vähän isompaan hopean väriseen. Me voidaan tohon laittaa itse asiassa vielä jotain sitten, tuunnella tätä lippalehtiäkin vielä vähän. Mulla on siihenkin materiaaleja tuossa olemassa. Mutta vaihdetaan tää. Sitten otan ton kolmihaarakoukun pois. Ja tuo lippahan oli aikaisemmin täällä perässä. Nyt me vaihdetaankin se tänne vatsapuolelle roikkumaan tosta. Sitten me otetaan tää kolmihaarakoukku pois ja laitetaan siihen sen tilalle yksi haarakoukku tänne perään. Ja ehkä osaatte jo arvata, niin sidotaan tähän jotain tähän koukkuun. Katsotaan löydäänkö mä jotain mikä sopii tähän vieheen värimaailmaan, mutta mä jotain keksi. No niin. Siinä on nyt koukku. Tein siihen tommosen sirppipyrstö. Sitten vähän on jäniksen karvaa ja ei ollut keltaista, mutta mulla oli tämmönen fine color tussi, millä voi värjätä noita. Tein valkoisesta jäniksen karvasta ja värjäsin sen keltaiseksi. Nyt viimeinen steppi olisi sitten vielä laittaa tohon lippalehteen tällaista kuvioteippiä. Kokeillaan saada sinistä vähän enemmän. Niin ei toi punainenkaan haittaa, jos laittaa tohon noin vähän tolleen leikkaa, niin se varmaan näyttää ihan kivalle. Noin. Nyt se on valmis kalastettavaksi. Tuli ihan kivan näköinen mun mielestä. Eipä siinä, lähdetään sinne järvelle ihmettelemään. Nyt ollaan matkalla järvelle testaamaan uistinta. Tää on nyt se sama paikka, missä silloin joitakin vuosia, 6-7 vuotta sitten nämä viehet tehtiin ja ensimmäinen kala saatiin sillä tästä kyseisestä järvestä. Katsotaan saadaanko me tuunailujen jälkeen nyt vielä jotain. Odotukset on ainakin korkealla. No niin,
Kokeillaanpas tätä. Tällä järvellä olen itse havainnut parhaimmaksi tavaksi uittaa ihan näitä rantoja pitkin. Näitä vieheet, ne hauet väijyy tossa niinku ton penkan lähellä. Ei oikeastaan ikinä tullut tuolta keskemmältä kaloja. Täällä on semmonen aika hidas upotus tällä. Häntä he lipattaa kyllä kivasti ja lippukin pyörii tuolla. Joo, eiköhän me tällä kalaa saada. Ei ollut nyt heti siinä kaloja. Jaha. Suoraan puuhun. Ei, siinä oli hauki. Mä jäin jumiin johonkin lumpeeseen tai johonkin ja meni toi kelaus nyt ihan pieleen. Just. Ota uudestaan. Ei ota. Ei ota. En saanut koukutettua sitä. Se oli kyllä ihan suussa sillä jo. Käydään kokeilemaan vielä täältä yksi alue, mistä on tullut ihan hyvin haukia aikaisemmin. Katsotaan, jos tässä matalemmalla puolella tätä järveä. Se kävi pinnassa just pyörähtämässä.
Ei vitsi. Siinä se kävi. Tehdään silleen, että mä annan sen rauhoittua vähän aikaa. Mennään tänne vähän toiseen kohtaan heittelee. Mä tuun takas tähän. Se todennäköisesti antaa meille vielä yhden tälliin. Mä en saanut kunnolla vastaria annettua, kun oli niin vähän siimaa tossa enää. Sitten nyt vaan heittää sille suosiolla ihan kunnolla toi viehe uudelleen. Oliko siinä tärppi? Mikä toi oli? Nyt on otti. Ja ihan hyvä kokoinen haukikin. Ei mut on jarru mitenkään super tiukalla oo, mutta ei nyt oo ihan mikään peruskilon puikko varmaan. Se ei oo tarttunut suusta. Sen takia se tuntuu niin painavalta. No niin. On kyljestä kiinni. Ei. Joo, kyllä. On se ihan ok kokoinen, mutta laiha kuin mikä. Hietä lähti irti. Mä jo mietinkin, että miten se tuntui niin isolta. Mut se oli kyljestä kiinni. Semmonen, no kilon puikko se on suurin piirtein. Kävi sit vissiin tärppäämässä, mutta ei jäänyt suusta kiinni. Harmi. Ja lasketaanko tota nyt äsken? 3 kalaa nyt ainakin jo havaintoja 3 kalasta. Saataisiko vielä 4? Loppuu akku kohta vaan. Vitsi sentään. Mikä tää mun tuuri on? No vähän huonolla syönnillä kyllä nyt. Tulee tosi myöhään noi tärpittää ja sit niinku ottaa vähän huonosti. No, mitäs mieltä ootte vieheestä? Ihan hyvin tosta loppujen lopuksi nyt saatiin tärppejä tulemaan. Harmi vaan, että se ainut kala mikä ylös asti tuli, niin se oli vatsasta koukku. Sanoisin, että aika moni noista oli vähän semmoista omaa möyhyläystettä. Ei saatu nyt kunnolla koukutettua. En tiedä, olisiko se kolmihaarakoukku auttanut tossa yhtään sen enempää nyt noissa tilanteissa, mutta käydään tuolla kalassa vielä uudestaan. Eikä niitä haukia tulee enemmän sitten toisilla videoilla vielä. Ainakin vahva luotto on itsellä tuohon vieheeseen, että sen verran kivasti se ui ja toimi. Mutta mulla loppuu akku nyt, niin palataan me seuraavalla videolla. Moikka moi! Nyt on tultu tämmöiselle oikein pienelle lampareelle. Tää on yhteydessä isompaan järveen, mutta tosi matala tämmönen suolampare tässä Isonjärven kyljessä.
Katsotaan, että me saatais tällä näin revittyä hauki täältä ylös. Meneekö tässä joku ruutana tai joku suutari? Kuplia tulee tuolta pohjasta. Ei oo matoja mukana, nyt ei pysty kurkkaamaan, mikä se oikein on. Pitäisikö pitänyt olla täällä sitten kuukautta aikaisemmin heittelemässä? Varmaan sopiva tämmönen kutu lammikko tässä tämä. Ei, se ei pysynyt kiinni. Sieltä iski, mutta ei koukuttu. Mulla oli ehkä vähän liian löysä tuo jarru. Sieltä nappas haukin. Tää vaan saada se kelattua tänne sisään kanssa. Ei oo iso, mutta kala kuitenkin. Se lähti sieltä irti. Tulee kyllä verta sen verran pahasti, että taidetaan ottaa ruuaksi tämä. Joo. Nyt se on tämäkin uistin virallistettu päivityksien jälkeen. Hauki lähtee kotiin ruuaksi. Minä lähden miettimään ideoita uusiin videoihin. Palataan me seuraavalla videolla taas.